morjens, hämärää. Hämärään kuskikin. Terve taas täältä mörkön kyydistä. Tilaa on vaikka muille jakaa, ennen oli kamu tuolla takana, mutta ei oo enää. Nyt on kuntoutus sillä mallillaan, että 12 toista vitsi, kun täällä hämärää. Toivottavasti näette meikäläisen. No niin, siellähän se alloi. Jes, jes. 12 toistoa saatiin tehtyä 160 tuossa viime reenissä. Ja tahtois kyllä kovasti mennä eteenpäin näissä hommissa ja rikkoa uusia kilolukuja. Tuntuu, että hartiapankissa olisi annettavaa, mutta kas kummaa, oikea olkapää sieltä vähän alkoi ilmoittelemaan itsestään, että jospa hieman rauhoiteltaisiin tahtia. Joten tässä nyt menee sitten ainakin, suunnittelin viikon lomaa penkistä, punnerruksista. Ei se niin kuin mitään sille rikki mennyt eikä mitään sellaista, mutta vähän tunnen nyt, että siellä on vähän joku osa ryhmää lihaksistosta ei tykkää tästä asiasta. Joten kuunnellaan nyt kroppaa, ollaan viisaita, eikö se näin mennyt. Ja tuossa tänään soitin ihan tuonne Turun suunnalle, Perrakosken Tompalle. Näin kisahommia, iloinen härkä kisat on tossa maaliskuussa ja kovasti tekis mennä mukaan niihin karkeloihin. Huomasin, että Tommi Pitkänen on tekemässä comebackia ja on kovassa kondiksessa nyt jo ja monessa kisassa on Tommin kanssa ollut nostamassa samaa aikaa ja se on aina erittäin motivoivaa olla kisassa mukana, missä on oikeasti kovia nostajia nostamassa ja yrittää haastaa, mutta ei nyt sanota vielä tässä vaiheessa mitään tosiaan, kun ei pysty sanoa juuta eikä jaata. Tosiaan 2 kuukautta on nyt mennyt leikkauksesta ja 2 kuukautta on sinne kisaan. Tuleeko se liian nopeasti? I don't know. Mä sanoin Tomille, että mä soittelen tuossa muutaman viikon päästä. Mä katson vähän, että miltä se olkapää tuntuu, että lähteekö se menemään eteenpäin kivuttomasti vai alkaako se kipuilemaan. Jos se alkaa kipuilemaan, niin sitten ehkä suosiolla vaan antaa olla ja katsotaan sitten. Koitetaan haastaa Tommia sitten vähän jossain kesämpänä. Aika paljon tuli kommenttia ja lähinnä respect-kommentteja siitä, kun mä kerroin näistä doping-asioista. Tuntuu, että se on vieläkin jotenkin tabu ihmisille. Okei, saattaa se hyvinkin normi-ihmisillä olla tabu. Omissa piireissä ja omissa arjessa, niin se on hyvinkin tavallinen asia. Nyt jokainen siellä kauhistelee ja tulee lähemmäksi ruutua, että mitäs. Tosiaan, onhan. En ikinä pystyisi kilpailemaan tällä tasolla, missä nyt olen ilman kaasuja. Ja en olisi ikinä kasvanut näin suureksi, ikinä on aika paha sana, mutta ehkä joskus olisin saattanut saavuttaa jotain lihasmassaa tai ehkä. En mä olisi ikinä kyllä ilman roippeita saanut 230 kilon penkkiä, mutta täytyy kyllä se sanoa. En usko, että olisin ikinä saanut. Ja kyllä se. En nyt yleistä, mutta kyllä se niin kuin on aika. Omalta kantilta katsottuna mun mielestä se on jo ihan normaalia lähestulkoon. Kun kilpaillaan voittaakseen, niin näissä karkeloissa, missä itsekin olen, niin se on omasta mielestäni on normaalia. Kuinka sairaalta se kuulostaakaan? Mä ymmärrän teitä
ymmärrän kyllä, se kuulostaa tosi hassulta, kun sanoo normaalia ja samassa lauseessa doping, mutta näin se vaan on. Itselläkin on taustaa näistä asioista enemmän tai vähemmän jo vuosia, useita vuosia. Hetkinen. Mitäköhän se taisi olla? En muista enää tarkasti. Taisi olla jotain 2000. Neljä tai viisi. En muista tarkasti, mutta jo. Aika on mennyt kuitenkin tosi paljon ja sen mä muistan, että ensimmäisen kerran kun otin, otin taikkuja. 5 milligrammasia taikkuja otin ja niitä voi sanoa ryssänapeeksikin. Otin en muista paljonko otin, mutta en mulle kaverit kaikki nauroi, että ihan naisten annoksella menen. Mutta 30 kiloa nousi penkki. Siinä olisiko ollut se klassinen 8 viikkoa. About, joo. Näin mä muistelisin, joo. Mut kyllä se nykymaailman aikaan itellä, niin jos suoraan sanotaan, niin kyllä se arsenaali on aika kattava. Kattava sitten kun lähdetään niin oikeasti tavoittelemaan jotain suuria, niin kyllä se arsenaali on aika kova. Ja on sellaisia tavallaan ässiä hihassa koko aika, että ne vedetään esiin, jos on tarvetta. Hyvin harvoin mä tavallaan oon käyttänyt kaiken sen arsenaalin hyödyksi tai niinku kaiken sen, mitä olisin voinut käyttää, niin olen hyvin harvoin tehnyt näin. Olen vaan huomannut, että liikaa on kuitenkin aina sit liikaa. Eli mun mielestä tässä ei mitään sellaista niinku respektiä ei oo, että mulla ei ole syytä tästä sen enempää salailla. En ole kirjoittanut antidoping-sopimuksia mihinkään suuntaan. Enkä ole mitenkään vastuussa sanomisistani kenellekään. Että onpa vaikeeta ajaa parkkipaikalle tämän mörkän kanssa. Et ei tässä nyt mun mielestä mitään respektiä tarvii antaa kyllä kellekään, että se on joku normaali. Jos joku multa kysyy, niin minä vastaan. No niin, ja sitten taas asiasta toiseen. Joku kysyi siellä YouTubessa, että olenko minä romaani. Ei, minä en ole romaani. Olen romaani yhdellä aalla. Katsotaan tässä huikan välissä, näin. Se vasta oli poika. En kerro mitä jo. Kiellettyjä aineita vai oliko? Niin, kyllä olen tosiaankin etnisen vähemmistön edustaja. Jos näin voisin sanoa. Kyllä vain. Nyt totean, tässä nyt tuli vähän aiheesta ja aiheen välistä ja vähän sieltä sivultakin. Tuossa selkäjumppa oli just menossa ja kultsia tässä odottelen parkkipaikalla. Parkkipaikalla tulevaksi. Ja hän saa vähän auttaa minua selkäreenissä, että päästään tekemään sellainen punneruspatjaksi. Minä selkäosastoa kutsun. Kyllä se omissa märissä unissa alkaa tuntua jo siltä, että tosiaankin kun vaan tuo olkapää alkaa kestää, niin päästään sinne 200 kiloa ja 10 toistoa ja siitä piikkaus 250 kysymysmerkki kiloa. Sanan kilon maailmanennätyshän on 256 kiloa. Hetkinen, ei olekaan. 256 kiloa oli entinen ennätys, joka teki en muista minkä maalainen se oli. Olen kisannut hänen kanssaan samassa sarjassa 2 kertaa. Ja yllätys hävinnyt kummallakin kerralla hänelle.
Hän nosti 256 kiloa 100 kiloon. Mutta nyt viime maailmanmestaruuskisoissa, WPC-kisoissa tuolla Floridassa, turtiaista järjestämissä kisoissa, oli yksi juniori. Ja hän nosti 261 kiloa 100 kilon sarjaan. Aika hurja. Joten täytyy nyt sanoa, että itsekin tavoittelen tuota varttitonnia alle 100 kilon sarjaan, niin sekään ei vielä riitä maailman ennätykseen, että siitä jo voitte miettiä, että kuinka kova tämä 100 kilon sarja on. Tosin alle 90 kilon sarja, myöskin 250 kiloa maailman ennätys. Mutta tosiaankin niin kuin tälle tielle on tälle vuodelle lähdetty ja on päätetty nostaa kilpaa. Tuosta olkapäästä nyt huolimatta on se minkälainen tahansa, niin tavoittelen tosiaankin maailman mestaruutta. Se tulee olemaan tämän vuoden niin kuin se päätavoite, vaan se on ollut ihan jokaisen vuoden, mutta tänä vuonna taas panostus on kovempaa. Hetki taas, odottakas hetki. Ai, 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 ai. Tosiaan panostus on vähän kovempaa taas. Viimeksi ollut panostus oikeasti vähän tällainen kovempaa silloin Las Vegasin kisoissa 2012. Ja aika ankara pettymyshän sieltä tuli. Mut nyt tosiaan on vähän erilaisia asioita tässä harjoittelussa. Aion käyttää kuminauhoja. Ja viimeksi tein kondista ketjupenkeillä, mutta nyt luulen, että ketjupenkkiä en käytä kuminauhoja ja lankkupenkkiä. Ja tulenpa luultavasti myöskin käyttämään tätä, oliko se slingshot, taisi olla se nimi, jos mä nyt oikein sen muistan. Sellainen härveli, mikä tulee tuohon kyynärpäihin kiinni. Ja sanoin joskus, että minkälaisia tällaisia härvelejä tulee käyttämään, mutta nyt on epätoivoisen miehen viimeiset konstit käytössä, joten kyllä ne täytyy ottaa esille. Paino nousee pikkuhiljaa koko aika miehekkäisiin lukemiin. Paino tänä aamuna tasan 100 kiloa. Ja ylöspäin mennään ja hyvä niin. Tarkoitus olisi tosiaankin painaa ennen punnitusta. Tai normaali painoni olevan noin 106-108 kiloa. Josta sitten otan nesteellä pois sen tarvittavan määrän, että pääsen alle 100 kilon sarjaan ja sitten taas tankkaan sitten sen ylös. Nyt siellä joku taas vääntää rautalankaa, että ei Allu, älä tee noin, sillä voimat häviävät. Tai miksi fuskaat ja menet hieman alle 100 kilon sarjaan, mutta tää on vaan mun tyyli. Nyt taas 13 minuuttia jauhettu paskaa tässä. Olkaa ihmiset kuulolla. Allu tosiaan tavoittelee niinkin vaatimatonta titteliä kuin maailman mestaruus. Joidenkin mielestä tietysti se on se, että vaikka olet maailman mestari, se ei tarkoita, että olet kaikkein paras. Tottahan se onkin. Maailman ennätyksen haltija on varmastikin se kaikkein paras, mutta olen erittäin tyytyväinen, jos joskus saisin sellaisen tittelin kuin maailman mestari. Se on aika tällainen globaali. Alright, nyt selkä jumpalle.